Moi. Keskustan kansanedustaja, entinen puoluesihteeri Jouni Ovaska sanoi Twitterissä, kauanko tätä Marinin talouspolitiikkaa pitää vielä kestää. Hei keskusta, vastaus löytyy peilistä. Juuri niin kauan kuin te tuette tätä politiikkaa. Politiikkaa, missä raha tuntuu kasvavan puussa, kaikkiin hyviin asioihin annetaan lisää rahaa. Jos jostain joudutaan jotain säästämään, niin viimeistään silloin perutaan, kun siitä syntyy meteli. Tämä on tällainen Marinin letkäjenkkahallitus. Hyppy eteen, hyppy taakse. Tärkeintä on pysyä pystyssä, niin kuin monilla minullakin tuolla tanssilattialla. Parasta tässä Marinin talouspolitiikassa on se, että nämä rahat ei ole mistään pois. 80 miljoonaa voidaan antaa hyvin tarkoituksiin, eikä se ole mistään pois. Missäköhän se taikaseinä on? Minäkin voisin sieltä vähän hakea hyvin tarkoituksiin rahaa. Tästä tuli mieleen, että demareiden eduskuntaryhmän enemmistö ajaa sellaisia uudistuksia työeläkejärjestelmään, jotka asiantuntijoiden mukaan maksaa noin 2000 miljoonaa euroa vuodessa, parannetaan satojen tuhansien eläkkeellä olevien ihmisten eläkettä, ja sekään ei ole mistään pois, ei ainakaan nuoremmilta. Mistä tämä demareiden palannut eläkeaktiivisuus johtuu? Siitäkö, että demareiden kannatus on alamaissa? Siitäkö, että aluevaalit ovat tulossa? Vai siitäkö, että kun korona on hellittämässä, niin toritapahtumat ja siellä olevat kohtaamiset eläkeläisten kanssa ovat taas käsillä? Itse veikkaan tuota kolmatta vaihtoehtoa. Vaikka arvostelen Marinin talouspolitiikkaa, haluan puolustaa häntä viime päivien kohuissa. Joku psykiatri katsoo oikeudekseen arvioida julkisesti hänen henkistä terveyttään. Törkeetä. Sitten häntä moititaan siitä, että hän bilettää Helsingin terasseilla. No eikö saisi? Ja siitä, että hän on aktiivinen Instagramissa. No kuka hänen oman sukupolvensa poliitikko ei olisi aktiivinen Instagramissa? Häntä moititaan myös siitä, että hän tekee paljon työtä somessa ja muuallakin rakentaakseen myönteistä imagoa. No niin tekeekin. Niin me tehdään kaikki muutkin. En ota nyt kantaa näiden bileiden turva-asioihin tai kustannuksiin. Mutta mun mielestä tällainen viime päivien arvostelu on aivan kummallista. Erikseen on sitten nämä Kaarina Hazardit, jotka sanovat, että joo, Marinia moititaan, koska hän on nainen, että ei mies pääministeriä näin moitittaisi. Voi miten lyhyt on historian tuntemus. Miten se oli Alexander Stubb? Kuinka monta kertaa Yle ajoi sen videon, missä hän oli tikkatauluna Dudsonien puistossa? Kuinka monta miljoonaa kertaa nähtiin se, kun hän tuli shortseissa fillarilla tiedotustilaisuuteen? Entä Matti Vanhanen? Naisasiat. Yle, missä se lautakasa on? Onko se jo löytynyt? Entäs Juha Sipilä? Hänen yksityistalouttaan reviteltiin ja Sanna Marinkin moitti häntä siitä, että näyttää ajavan politiikassa lähinnä lähipiirinsä taloudellisia etuja. Ei. Kiivainkaan feministi ei voi oikeasti väittää, että Marinia arvostellaan näistä asioista, koska hän on nainen. Mutta patamustinkaan porvari ei voi väittää, etteikö Suomelle olisi ollut goodwilliä siitä, että meillä on nuori naispääministeri ja viiden nuoren naisen johtama hallitus. Suomi on saanut tästä maailmalla hyvin paljon myönteistä huomiota, joka on Suomelle kyllä tärkeää. Näillä mennään. Moi.